Keisari, pahoittelen häiriötä, mutta suosittelisin teitä harkitsemaan vielä kerran. Tutkijoiden mukaan suunnitelmanne on yhtä venäläistä rulettia. Tietomme Matoreerin kaltaisista ilmiöistä ovat parhaimmillaankin teoreettisia, mutta varmaa on sen aiheuttamien häiriöiden jatkuva paheneminen. No sehän oli uutinen. Voiko tosta ajaa läpi? Laskennallinen kieroutumispaine Matoreerissa on useita teraparsek-sekunteja. Aluksia me ei ole suunniteltu tällaisiin olosuhteisiin. Eli sulla ei ole hajuakaan. Saakeli soikko. Ihmiset ei osaa kun natista vastaan koko ajan. Koittas itse välillä olla mun asemassakin. Se nyt kauhean helppo oo, kun joutuu päättämään kaikista maailman asioista itse. Välillä kyllä tuntuukin siltä, että mopo olisi karannut käsistä pahemman kerran. Tää koko sotku alkoi 8 vuotta sitten, kun mun alus tuhoutui. Ja mä jämähdin tänne menneisyyteen näsäviisaan robotin ja haisevan plingonin psykopaatin kanssa. Me hajannuttiin omille teillemme ja sulauduttiin paikalliseen väestöön, ettei historian kulku vaan häiriintys. Tavallisen ihmisen elämä ei kuitenkaan ollut mitään herkkua. Oikeastaan ainoa hyvä juttu oli purilaiset. Tupla Shedarilla. Hi. Mä oon muuten kapteeni Pirk. Aha. Mä oon tulevaisuudesta. Hei, mun sädepyssykin. Hei, please, toi on ihan selkeä supersoukkari. No ei joo. Käsituikutin tää on. Tyhmä. Selvä. Hei, mä soitan infolle. Mulla on täällä kommunikaattorikin. Se voi todistaa, että mä oon oikeesti se, mikä mä oon. Joo, ei tarvii vaivautua. Anna ajalla viimeinen kerta, että mun jos täällä räpläinen perkä, että ois yrittää syödä. Mikäs vitun läskipää meihin törmäs? Pysäkää kauempana tai mä ammun! Toihän on vittu supersoukka. Helvetin pässi, tän käsituikutin! Ja nyt alkaa muuten sattua, saatana! Voi olla, että kohta rupee sua sattuu. Niitä on muuten patterit loppu. Ei, voi tahdosta, ei, ei, ei. Jepe Grilli. Pirk Worfille. Kapteeni, tämäpä mukava yllätys. Teistä ei olekaan kuulunut vähän aikaa. No ei niin, kuin info jaksaa koko ajan valittaa sitä aikalinjan häiritsemisestä. Alkaa kyllä riittää tää hötkyyly täällä pikkuhiljaa. Samat sanat. Vanha maa ei ole todellakaan barbarisen maineensa veroinen. Täällä on todella tylsää. Anteeksi syö. Siis 3 saunaa ja 1 lihapiirakka. Me syödään tässä. Hetki voi. Anteeksi syö. En sä välttä pölvästä tätä hetkenkään rauhaa. Äläkä sitten okseltele niitä pitkin pihaa! Tää on suljettu! Kuule, mä oon kyllästynyt odottelemaan. Meidän tarvii tavata pian ja suunnitella tulevaa. Soita infolle ja tavata alkaa... Meidän vakiopaikasta huomenna.
Selvä homma. Soitan välittömästi, kun pääsen eroon näistä ääliöistä. Tulee kohta ikkunasta läpi. Perkeleen keltavaksen ulikat! Mä kävetän suolle pihalle ja teen sitä makkaraa! Bulgaarien saapumisen piti muka olla ihmiskunnan uuden kukoistuksen alku. Ne suippokorvat saapu maapallolle melkein vahingossa ja päätyivät sitten roikkumaan rockistara Jeff Cochranein seuraan. Oli kyllä virhe jättää sen pirun juopo huostaan. Sen jälkeen bulgaarit ei pistänyt enää tikkuakaan ristiin ihmiskunnan eteen. Onneksi mulla oli kuitenkin varasuunnitelma tilanteen pelastamiseksi. Siinä Info ja Dwarf sai luvan auttaa. Kapteeni, toivon, että teillä on pätevä syy kutsua meidät koolle. Tämä tapaaminen voi vaurioittaa aikalinjaa entisestään. Itse asiassa on. Vilkaskaas tätä. Vaimot lesboilevat miestensä luvalla. Eiku siis... Tätä. Tämäpä yllättävä käänne. Koko kansainvälinen avaruushanke lakkautettu. Ei tainnut ihan meidän historian kirjassa noin mennä. Ei. Juuri tänään olisi Kennedyn avaruuskeskuksen pitänyt ilmoittaa antimateriaalireaktorin läpimurrosta. Eli siksi meidän pitääkin tehdä itse jotain asian eteen. Me perustaan oma P-liitto. Ehdottomainen toiminta on ensimmäisen direktiivin vastaista. Jos me ei tehdä sitä, aikalinjaa joka tapauksessa romutettu. No miten muuten me saadaan ihmiskuntaan rauha, yhtenäinen kieli, pakkasen kestävät rikouniformut ja laivasto, jolla puolustautua korkea vastaan? Siis me P-liiton ainoana kapteenina mä määrään, että me varmistetaan P-liiton syntyminen, keinolla millä hyvänsä. Tulevaisuuden teknologia nykyisten ihmisten hallussa voisi johtaa katastrofiin. No siksi maailma tarvitseekin vahvan johtajan. Niinku vaikka... Mut! Mä alan keisariksi. Yhden raskaan risteilijän pitäisi riittää tämän maan valloitukseen. Kaikki olisivat arvoillamme. Valitettavasti vain meillä ei ole risteilijää. Emme myöskään voi rakentaa sellaista ilman antimateriaalireaktoria, jonka valmistus nykyteknologialla on mahdotonta. Mutta mäpä tiedänkin, mistä saadaan sellainen reaktori. Anna tänne se puoli. Cochrane. Birk täällä. Ai jaa, terve. Ei, missä se alus on? Alus? Ai niin, se Bulgaarien raketti. Me myytiin se jollekin venäläiselle tiedehyypäli ihan helvetin hyvää hintaa. Jaa, kenelle? Häh? Joku Vladimir tai jotain, en mä muista. No missä tää Vladimir asuu? Sanistajan ydinvoimala tai joku semmonen sen käyntikortissa luki. No, kuka helvetti antoi sulle luvan myydä se alus sinne ensinnäkin? Voi... Samat sulle, saatan. Saatana narkkari on mennyt myymään sen aluksen Venäjälle! Jumalautta! No mitä ihmettä me nyt tehdään? No lähdetään tietenkin Venäjälle. Onneksi se kadonnut Bulgaarien raketti löytyi yllättävän helposti sieltä venäläiseltä tutkimuslaitokselta. Se oli nimittäin ainut hökötys koko planeetalla, josta löytyis ne tarvittavat osat mun uuteen lippulaivaan. Vastenaisia! Missä se vika on? Missä? Kirottu länsiteknologia! Vladimir, reaktori on ylikuumentunut. Jäähdytysjärjestelmässä on jotain heikkää. Jumalauta! Ja koko ohjausjärjestelmä on taas jumissa. Sergei! Sergei! Missä se Sergei luuhaa? Mitä? Sinähän palvelit aiemmin ydinvoimalassa. Joo, Tšernobylissä. Mitä sitten? Reaktorin jäähdytys mättää, mutta sinähän tunnet nämä vehkeet. Painu reaktorikammioon ja selvitä, mikä on vikana. Joo, kiitti. Tšernobyl. Miksi sen nimi kuulostaa tutulta?
Chernobyl. Chernobyl! Faro! Antaa olla viimeinen kerta, kun meet koskemaan jäähdytyksen asetuksiin! Niin! No kyllä, herra kapteeni. Mä luulin, että se oli mun huoneen ilmastointi. Siellä oli kylmä. Jakov, jonain päivänä minä vielä. Te olette nyt vankeja, ja te teette niin kuin minä sanon, tai alkaa sattua! Onko tää joku vallankumous? Joo, voisihan sitä niinkin sanoa. Viimeinkin! Uusi Neuvostoliitto on syntymässä! Kansamme vapautuu kapitalismin ikeen alta! Hurraa! Mitä helvettiä? Eikö ne nyt pistäkään vastaan? Ehkä teidän kannattaisi leikkiä mukana. Niin, mä oon keisari Pirkia. Me rakennetaan täällä Tatsaniassa uusi alus, joka aloittaa uuden mahtavan imperiumin. Hurraa! Harasho! Siitä se sitten lähti käyntiin. Tutkimuslaitosta ympäröivästä Sanistanian kylästä löytyi riittävästi tilaa ja työvoimaa peliton perustamiseen. Info sai johtaa meidän uuden lippulaivan rakennustöitä, mulla kun oli parempaa tekemistä. Mä annoin selvät ohjeet, että aluksen pitää olla valmis 6 kuukaudessa. Mutta ne tunarit onnistu tuhlaamaan vuosia mun kallista aikaani. Mä kuitenkin käytin luppoja hyödyllisesti. Johtajan pitää olla karismaattinen hahmo, joten läskit sai lähteä. Treeni oli rankkaa, mutta mun päättäväisyydellä siitäkin selvittiin. Tila heti. Electroforce Mad Doer. Vain 5999 ruplaa. Saatana kesti! Samaan aikaan neuvottelut Venäjän presidentin kanssa yhteisestä tulevaisuudesta olivat edenneet hyvin. Ilman vahvaa liittolaista mun suunnitelmista ei olisi tullut yhtään mitään. Jäkälä uskomaton sisääntulo. Onko hauskaa tavata vihdoin? Joo. Meillä olisi tässä tää sopimus, mistä puhuttiin. Прекрасно, люблю. Ja me katso tämä dokumentti pumaska läpi. Se on harassa, se on just niin kuin me kaikki sovittiin. En mä jaksa katsoa tämä läpi. Mä voin allekirjoittaa tämä. Igor Kynä. Me teemme tästä maailmasta paremman paikan. Liittoutuminen Venäjän kanssa mahdollisti laajan sotavarustelun aloittamisen. Kalustoa alkoikin olla jo ihan kiitettävästi ja joukkojen koulutus eteni hyvin suunnitelmien mukaan. Scout!
vauhtia, vauhtia! Ei tästä muuten mitään tuu! Jumalauta, ettei se tuu yhtään mitään! Hetki, jota mä olin odottanut kaikista hartaimmin, koitti lopulta. Armeijamme alkoi olla iskukunnossa ja oli vihdoin aika paljastaa maailmalle meidän valttikorttimme, P-liiton lippulaiva CPP Potkustart. Keisari komentosillalla! Hyvän näköistä. Taktisesta puuttuu edelleen tuoli! Emmehän haluaisi massiivisten reisilihastesi surkastumaan. Ollaanko valmiita lähtöön? Kyllä, sir. Tehotaso 96,3%. Eiköhän lähdetä valloittaa maailma? Vai oliko jollain vielä tai kysyttävää? Siis tekö nyt olette se paljon puhuttu keisari Pirk? Joo, tässähän mä... koko komeudessani. Just. Lähetään liikkeelle. En taida olla enää Moskovassa. Tervetuloa CPP Potkustartille. Herra presidenttiä varmaan kiinnostaa nähdä, mihin tämä mun alus pystyy. Tämä on suuri kunnia. Ekaksi käydään näyttää jenkelle tätä meidän uutta alusta. Täyskierautuminen! Nyt! Helvetti täällä nyt taas maksaa! Oikein lujaa venäläistä laatusta! Ruskikvaliteetti! Antimateriaalikaasun epäpuhtauksien vuoksi moottoreiden teho riittää ainoastaan kieroutumiskerroin 2 saavuttamiseen. Worf, otas toi häkkyrä tähtäimiin. Katsotaan nyt edes toimiko ase. Nie. Kulta valopallona ja tuikkusäteillä! Se ei ollut vain amerikkalainen, vaan siihen käytettiin miljardeja rupia! Elaa nyt, pappa. Me rakennetaan uusi parempi tilalle. P-liiton propagandatoimisto esittää Voitosta voittoon. 3. vuosituhat aukeni maailmaan, jossa työttömyys, nälänhätä ja taudit raiskasivat ihmiskuntaa säälimättä. Suurvaltojen johtajat puhuivat vapaudesta, mutta riistivät imeväiset äitiensä rinnoilta taistelemaan merkityksettömissä sodissaan.
mutta sorrettujen riveistä nousi sankari, joka löysi paikkansa äiti Venäjän vahvasta sylistä. Kuin liekehtivät soihdut seisoivat keisari Pirk ja presidentti Uljanov rintarinnan valaisten tiemme kohti uutta maailmanjärjestystä. Matka oli pitkä, mutta uurastimme väsymättä ja todistimme, että mikään ei ole mahdotonta. Kansamme oli valmis ihmiskunnan viimeiseen taistoon. Isänmaan sankarit johdattivat suurenmoisen armeijamme vapauttamaan pohjoiset veljeskansamme sorron yöstä. Yhdessä Venäjän urheat miehet ja tulevaisuuden teknologia muodostivat voittamattoman rintaman, jonka edessä vanha maailma olisi vapiseva. Keisari Pirkin oveluuden edessä vihollinen oli voimaton, ja taantumuksen kätyrit pyyhkäistiin sivuun uuden ihmiskunnan tieltä. Varman häviön edessä vallanpitäjät pakenivat, ja tyhjenneissä kaupungeissa puhalsivat vapauden tuulet. Eurooppa ei kuitenkaan tarjonnut turvapaikkaa riistäjille. Voitokkaana armeijamme marssi eteenpäin kohti parempaa maailmaa, ja miljoonien saappaiden jyly kaikui yli merten ja vuorien, vavisuttaen vihollistemme maita ukkosen lailla. Pian joukkomme iskivät vaarnansa vanhan mantereen sydämeen. Kun Eurooppa oli vapaa, kansojen katseet kääntyivät kohti vanhan maailman suurta saatanaa, Amerikan Yhdysvaltoja. Epätoivoissaan he kylvivät taivaat täyteen kuolemaa, joka koitui heidän omaksi kohtalokseen. Vanhan pedon aika oli koittanut. Raudan ja miesvoiman keinoin opetimme heille, mitä todellinen vapaus tarkoitti. Aika oli viimein kypsä uudelle uljaalle imperiumille. P-liitto oli syntynyt. Se on se. Mitä? Mikä se? Mitä sä tarttu muuhun kiinni? Mä olen sun presidentti! Päästä irti se! Sinä! Sinä senkin käärme! Sä olet petturi! Sä olet styranki! Meillä on sopimus! Sä olet Mersaavits! Ei, älä ampu! Ei saa ampu! Älkää ampuko! Ei saa! Älkää ampuko! Ei! Älkää ampuko! Ei! Musta tuli sitten maailman yksivaltias, keisari. Yhdistyneen ihmiskunnan kaikki resorit suunnattiin P-liiton sotalaivojen rakentamiseen. Pitäähän niitä laivoja olla, ettei kaiken maailman kurttunaamat ulkovaruudesta pääse hyppiin silmille. Vaikka mä tein kaiken ihmiskunnan eteen, silti kiitosta ei herunut. Kansa vaan kehtas valittaa ihan mitättömistä pikkuongelmista, kuten ylikansoituksesta, nälänhädästä ja muusta turhasta. Mitä te oikein siellä melskaatte? Painukaa helvetti mun pialla, tai tulee valopalloa niskaa! Mä ajattelin sitten, että ongelmat saatais ratkaistua laajentamalla P-liitto muille planeetoille. No nää meidän alukset vaan oli sen verran alkeellisia, ettei niillä kovin pitkälle päässyt. Läheltä taas ei löytynyt asutuskelpoisia planeettoja. Kyllähän me paria kokeiltiin, mutta ne tulokset jäi vähän laihoiksi. CPP Kalinka oli mahdollisimman halvalla kyetty romu, jonka tehtävä oli partioida takapajuisempia sektoreita pari vuotta, tai kunnes se ruostuu puhki. Kapteeni oli tietysti valittu tehtävää silmällä pitäen.
kapteeni Sergei Fukov CPP Kalinkalta tunnistamattomalle alukselle. Ilmoittautukaa! Sir, keisari Pirkin kolmas direktiivi. Kaikki vastaan tulevat EIP-liiton alukset on tuhottava välittömästi. Outoa. Keilasin aluksen juuri ennen räjähdystä. Sisällä oli yksi elollinen. Ihminen. Mutta miten yhden hengen alus voi olla näin kaukana maasta? En mä vaan tiedä. Soitetaan keisarille. No mitä? Me kohdattiin alus Epsilon kvadrantissa. Häh? No siinä oli ihminen kyvissä, mutta me tuhottiin se. Onks sä helvetin jäljelyssä mennyt ampuu omias? Sotaoikeudessa nähdä! Ai saatana! Kuka helvetti sut meni palkkaa? No sä! Mutta ei se ollut P-liiton alus. No selitä Hirvola, mulla on saippua silmässä! Tästä voi mennä näkökin! Kuka saatana jätti saippua lattialle? No mitä? Meillä oli sovittu palaveri kello 2, sir. Eikö sun hito viisastelijan mieleen tule, että se on 2 iltapäivällä? Ette ilmaisseet itseäne riittävän selkeästi, sir. Yeah. Joka tapauksessa asiani koskee kapteeni Fakovin raporttia. No mitä siitä? Analysoin heidän kohtaamansa aluksen mahdolliset reitit, ja ottaen huomioon aluksen koon, ainoa mahdollinen johtopäätös on, että aluksen alkuperä on lähellä Materoidin toista päätä. Niin, koitais nyt jo päästä asiaan. Koska alus ei kuulunut P-laivastoon, tästä voidaan päätellä, että Materoidin takana on meille toistaiseksi tuntematon ihmissivilisaatio. Ottaen huomioon oman hankalan tilanteemme... Me voidaan valata niiden planeetat! Ajattelin kyllä ehdottaa kehitysavun pyytämistä. Joo, mutta sä et sitä päätä. Laivassa taistelu valmiiksi. P-liiton kapteenit. Teidät on kutsuttu tänne yhdestä syystä. Meillä on syytä uskoa, että tämän Materoidin takana on ihan mukavasti elintilaa. Ja me otetaan se vaikka väkisi, jos on tarvetta. Teille on jaettu paperinivaskat, josta näkyy teidän tehtävät. Ei mulla mitään papereita oo. Fakot! Jos sä vielä kerrankin keskeytät, mä lähetän sun kuran taas peräkympin lattiaa! Sä istut niitten päällä. Me käytetään tähän tehtävään kaikki saatavilla olevat alukset. Varaa epäonnistumiseen ei ole. Siksi mä lähden henkilökohtaisesti johtamaan tätä tehtävää. Ja se niistä voiton mahdollisuuksista sitten. Lähtö huomenna kello 6. Onko kysyttävää? Morjes.
Suurlähettiläs Flus. Tervetuloa Babel 13. Kyllä. Emme odottaneet teitä vielä viikkoa. Niin. Saanko kysyä? Kyllä. Ei mitään. Joni! Aha, anteeksi häiriö. Tuli vähän huonoja uutisia. Tässä on aseman turvallisuuspäällikkö Mihail Karigrandi. Vähän ryhtiä siihen asentoon. Tämä on tärkeä vie. Tää ei tosias nää sössötä. Luutnantti Kehveli oli viime yönä varastanut kännipäissään tähtiflurryä ja lähtenyt huviailulle. Mitä? Miksi et estänyt häntä? No kun oli niin käynyt nukkuun siinä jo, siinä vaiheessa. No, missäs Kehveli nyt sitten on? No siinäpä se. Ei ollut tullut aamuun mennessä, niin mä lähetin etsintäpartion sen perään. Ei löytänyt mitään muuta kuin tää. Voi hyvä Jumala. Häh? Muukalaiset ovat muuttaneet Kehvelin suolakiteeksi. Joni. Tää datakristalli. Luutnantti Kehvelin aluksen tallentimesta, tiedätkö? Suolakiteeksi. Huuda mun arvonimeä! Mistä pirusta tuo alus tuli? En tiedä. Tää helvetin ruma se on ainakin. Voisiko tämä tarkoittaa? Mitä? Minibarien ennustukset käyvät toteen. Suuri pimeys tulee. Ja me kaikki kuolemme. Nyt tota tiisisti, Joni. Se yksi heidät tuhoon syöksi ja pimeyteen kahlitsee. Olen mäkin lukenut sen kirjan, mutta eikö se nyt palata taas todellisuuteen, Jouka? Kutjavaa minä tulee kaivaa. Siinä kuulit, Mihail. Meidän pitää luottaa vaistoihimme, sillä ne ohjasivat esi-isiämme jo vuosituhansia sitten. Ivanovitsa, tarvitsemme apujoukkoja. Pyydä maakupaa lähettämään kaikki lähisektorien alukset luoksemme. Kyllä, sir. Minulla on paha tunne tästä. Tässä se tapahtuu. Eiköhän pistetä toimeksi. Fako, sä meet ekana. Keisari, mehän emme tiedä, selviääkö tähtialus matkasta tuon materöörin läpi. Just siksi Fako menee ekana. Ai joo! Kiitti! Viesti Kalinkalta. Kaikki kunnossa. Nostakaa kimmotilaatat ja virittäkää aseet. Mennään perässä. Hindenburg vakaimet ionikentän suuntaisesti. Kvartonikristalleista pitäisi saada oikea värtelytaajuus lukema juurikin nyt. Joo, miten vaan.
Sir, tunnistamattomia aluksia näkyvissä. Telkkari. Ne katos. No ei täällä mansikkahillossa ainakaan mitään planeettoja ole. Alukset ilmeisesti aktivoivat jonkinlaisen paikallisen kieroutuman avaruudessa. Pystymme jäljittelemään niiden lähettämää energiapurkausta, jonka pitäisi avata toinen vastaava kieroutuma. No jos tekisit sen vaan, etkä selittäis. Ruori, seurataan niitä. No, siinä tulivat viimeiset vahvistusjoukot. Nyt voimme... Hyppyportti aukeaa. Aluksia tulee läpi. Kuinka monta? 40. Tyyppi. Tuntematon. Helvetti. Jos olisin tämänkin tiennyt, kun otin asemaan komennon vastaan. Olisin tietenkin ottanut sen vastaan entistä suuremmalla innolla. Tämän aseman tarkoitushan on turvata rauhaa. Ja vaikka meidän täytyisi tappaa jokainen älyllinen olio tässä galaksissa, Kapteeni, tämä tuskin on oikea aika pitää puhetta. Tämä on periaatteen kysymys. Minun oikeuteni on pitää puhe ja vannon kautta kiven ja kannon, että kukaan, ei kukaan, vie sitä oikeutta minulta. Ei vihollislaivasto. Eikä varsinkaan joku katkeroitunut komentaja, jonka uran huipennus on ärjyä roskalusten kapteeneja, jotka yrittävät telakoitua invapaikoille! Tuliko selväksi? Sir, meitä kutsutaan. No, pistä telkkari. Babcom. Cybercool connections with pride. Täällä kapteeni Sheripai, Babel 13. Olkaa hyvä ja ilmoittautukaa. Nuohan näyttävät aivan ihmisiltä. Täällä keisari Pirk, peliton ylijohtaja. Info. Toihan on joku avaruusasema. Entäs toi planeetta, onko se asutuskelpoinen? Keilaajien mukaan ei, sir. Niinpä tietenkin. Eihän moikkaa vaan tultiin, kun satuttiin tuossa lähellä pyöriskelee. Tällä laivastolla, niin. Missäs päin te ootte muuten kotoisin? Tämä asema on puolueetonta aluetta. Meillä on kävijöitä minibaarista, Kentakista, Narskusta, reunaperiferioista ja tietenkin maasta. Täh, eihän me olla täällä aikaisemmin käyty. Keisari, otaksun, että olemme tulleet jonkinlaiseen oman maailmamme peiliulottuvuuteen. Historia täällä on johtanut toisenlaiseen kehitykseen, mutta osa elementeistä on tuttuja. Tiedäksä, missä niiden maapallo on? Teoriassa kyllä. Olettaen, että tähtien suhteelliset sijainnit ovat samat kuin tietokonemme tuntemat. Toinen maapallo. No sehän me vallataan. Varmistetaan Matöröörin tääpää. Tuskin ton pötkylän tuhomissa kauaa menee. Keisari! Yhteys on vielä auki. Kyllä mä sen tiedän. Sinä päivänä, kun liityin armeijaan, isäni sanoi minulle, poikani, sinua ei ole siunattu suurilla älynlahjoilla, etkä tuolla naamalla saa rikasta emäntääkään, mutta sinä olet ihminen. Maasta sinä olet tullut, ja maaksi sinä olet jälleen tuleva. Joten osoita vähän isänmaallisuutta ja kömmit pois sieltä sängyn alta.
ettei minun tarvitse hävetä silmiä päästä. Tilanne. Pystytäänkö me voittamaan noin? Ottaen huomioon, että meillä on kimmotilaatit ja heillä ei. Meidän on mahdollista. Kyllä vai ei? Sitä, mitä kyllä. Minä olen saanut. Maa tarvitsee sinua tänään. Pysäytä valopallo etäisyydelle ja pistä viesti eteenpäin lopulle laivasta. Ja minähän kömmin pois sieltä sängyn alta. Ja annoin lääkärin ottaa sen verinäytteen. Piru vie! Maa tarvitsee minua taas tänään. Avataan tuli valopallolla Maksimi kantamalta. Käske laivastoa valkkaa maalit ja odottaa mun merkkiä. Ja olen varma, että jokainen mies, jokainen nainen ja jokainen lapsi tällä asemalla tuntee samoin. Te tulette valtaamaan maan ainoastaan meidän kuolleiden ruumiidemme yli. Tietäkää, että saatte maksaa kalliin hinnan jokaisesta desilitrasta meidän avaruuttamme. Me hyökkäämme kimppune vaikka kivin ja kepein. Ja jos kepit katkeavat, me käymme kimppune paljain käsin! Raja pimeyttä vastaan vedetään tään! Ja vaikka se veisi 1000 vuotta... Syö valopalloja. Pimeys laskeutuu. Tulta! Me seisomme majakkana yössä. Vakkamon ilmoittaa. Amigo-luokan hävittäjät ovat saavuttaneet optimaalisen tulitusetäisyyden. Käske niiden keskittyä raskaimpiin aluksiin. Ensimmäisen laukauksen täytyy näyttää, että olemme tosissamme. Tulta! Kiehtovaa. Ikään kuin luonnonlait eivät pätisi tässä ulottuvuudessa. Laattamme eivät edes rekisteröineet läpäisevää energiaa. Juus imuttiset, meillä on aikoinen reikä runkos. Kaasu tuppaa joka tuutista. Se vielä menis mukaan tää kaffekeettinkin prakaa. Tällä menetä toivorikkaan tässä millään tavalla. Hiukan retejä lupu jostain, niin kyllä tää reeras sen saara. Mut 2 tuntia mä siihen tarvitsen. 2 minuuttia! Peräännytään kauemmaksi! Muut laivat, suojakaa mua! Keisari, huomasin juuri, että meillä on enää 3 valopalloa varastoissamme. Teen virallisen valituksen alukseni alivarustelusta. Loppuu sen arina. Täti on hyvä vaaja käyttää tuikuttimia. Ylivoimaista vastarintaa.
Mekä mekään kestä tätä menoa enää pitkään. Helvetti. Ei hyvältä näytä. Pelkääpä, että meillä on enää vain yksi vaihtoehto jäljellä. Että kai tarkoita. Kyllä. Meidän on pelattava aikaa. Minä pidän puheen. Avatkaa yhteys vihollisen johtoalukseen. Hetkinen. Asemalta soitetaan. Saanen huomauttaa, että mikäli Sheripai aikoo anella henkensä puolesta, nauhoite siitä olisi mitä parhainta propagandamateriaalia. No pistä sitten, jos se sulla on kerta niin tärkeet. Babel 13 antautuu. Älkää ampuko. Täällä on yli 250 000 siviiliä. Mua teidän siviili kiinnosta. Niitä ne on joka paikka täynnä. Mitä hittoa mä teen tommosella valmiiksi täyteen ahdetulla romuasemalla? Voisitte vaikka tuoda miehistönne lomailemaan hetkeksi. Meillä on täällä kattavat virkistysmahdollisuudet. Lisäksi voisitte vaikka korjata laivastoa. Ei näe ja... mitään korjausta tartti! Ja miehistä voi pitää lomaa sitten, kun ollaan valattu teidän maa. Lisäksi saisit viedä henkilökohtaisesti Ivanovitsan neitsyyden. Mitä? Jaa. Täytyväs vielä vähän harkita. Heittäkääs asenne ilmalukosta sillä väli. Tuon on ilmiselvä ansa! No ei ne meille mitään maha, kun otetaan parikelkallista turvamiehiä vakuudeksi. Ja miehistökin kaipaa ihan selkeästi lomaa. Ja kyllä näitä laivojakin nyt vähän vois korjata. Niinpä tietenkin. Okei, Sheripai, me hyväksytään teidän antautuminen. Babel 13 on nyt virallisesti osa P-liittoa. Nimeltään... Pirkin suuruuden ylistyksen asema. No jos temppuilette jotain, tulee noutaja! Pirk ulos. Dwarf, soitas kaikki toimintakuntoiset turvamiehet kokoon kelkkatalliin. Sää ja info jäätte tänne potkustartille. Kaiken varalta. Jos ne yrittää kusettaa, ampukaa aseman paskaksi! Tavassa sitten, kun mä oon päässyt ulos sieltä. Keisarin raapustus. Hällä väliä mikä kuuaika. P-liitto murskas Paapelin pellejen naurettavan laivaston kevyesti. Ja nyt niiden tukikohta on mun armoilla. Me otetaan tää asema hallintaamme ja vietetään siellä vähän aikaa ennen kuin lähdetään valtaan niiden maapalloon. Miehistö saa vähän levätä ja... taitaa siellä mullekin olla jotain tarjolla. Älä, kiikari! Sektori Alfa Tango. Keisarillinen kelkkastiika vaatii välittömästi laskeutumislupaa. Laskeutumislupa myönnetty hangari ykköseen. Tervetuloa asemallenne. Ei jumalauta. Tää homma vaikuttaa vähän liian helpolta. Niinpä. Hei poju, kai sulla on henkivakuutukset kunnossa. Kunni. Mä tunnen mun ytimissäni, että me ei palata tältä reissulta. Tän niin paha keikka voi olla. Ja ei vai? Kuule, viimeis kun piti olla helppo keikka, niin mun kaverit Lihamuuri ja Suojakerroin, ne jäi sille tielle. Ja se japanilainen jätkä, Kamikaze, se ei varmaan kävele enää ikinä. Ja sen lisäksi oli... Hiljaa! Te laskette miehistön moreenia! Kaikki valmiina. Ja mitäs hittoa te oikein virnuilette? Sheripai saa kyllä vielä maksaa tästä. Mennään.
se Serifajo? Hän ei kestänyt häviötä, vaan ampui itseään vaihekorventimella päähän 3 kertaa. Voin näyttää teille ruumi, jos tahdotte tarkistaa. No ei halua. Mutta sähän voisit esitellä tätä asemaa, kun tää kerta on nyt mu. Kyllä, sir. Mitä haluaisitte nähdä ensimmäiseksi? No jos aloitettais vaikka sun makuuhuoneesta, kun se Serifajo lupailee kaikkea kivaa. Kyllä, sir. Täällä keisari Pirke. Kaikki miehistön jäsenet, joilla on parillinen rekisterinumero aluksessaan, voi tulla lomailleen tänne asemalle. Niin, muisten ei saa tulla häiritseen seuraavaan tuntiin. Mennäs. Verisen huolet unohtuu, kun sanon. Saatte huutaa! Paljoa koneeseen! Ympäri katkaise köysi, koetu kaikki muutkin sen kaioisin. Mitä löysin? Hei! Tanssi kun tahdot, rajoja koitan. Jei! Raketti on ainoa lääke, on naisia olla. Vaikka kuinka monta on mä. Keisari. Yes! Keilaajien pitäisi nyt olla oikein kalibroitu tämän ulottuvuuden havainnoimiseen. Kiintoisaa. Keilaimet havaitsivatkin heti energiajälkiä hyppyportin takaisessa hyperavaruudessa. Suoritan hieman hielsäätöä. Hetkinen! Mikä toi oikein on? Peitä. Näytön säästee vaan. Sir! Sir! Jumalauta! Tää on ansa! Hyvä huomio. Eskavaattorin täydennysjoukot ovat saapuneet. Iltaa, komentaja. Fester Pester. Olimme juuri koeajamassa maan uutta lippulaivaa, kun kuulimme pikku ongelmistanne ja päätimme ojentaa auttavan käteemme hetkeksi. Missäs kapteeni Gidiap on? Hän voi hieman heikosti, joten hänen täytyy jättää alus minun komentooni. Enpä olisi koskaan uskonut tätä sanovani, mutta mukava nähdä naamasi. Potkitaan nuo paskiaset pois tästä galaksista! Täällä kapteeni Joni K. Sheripai. Huhut kuolemastani ovat suuresti liioiteltuja. Ai saatana. Tästä hetkestä lähtien valtaamme asemamme takaisin näiltä kylmäverisiltä sortajilta. Babelin miehet, tarttukaa aseisiinne ja puolustakaa sitä, mikä on oikeutetusti meidän. Ruskea sektori! Mars, mars! Sikalaan! Julistan kaikki peiliton jäsenet pidätetyiksi maan sotalain pykälän 62 mukaan. Älkää päästäkö heitä poistumaan asemalta. Vahvistusjoukkomme hoitavat heidän laivastansa. Kaikille niille peeliiton jäsenille, jotka antautuvat ilman vastarintaa, lupaan oikeudenmukaisen sotaoikeudenkäynnin
ja nopean teloituksen. Aseman takana on parkkerattu alus rekisterinumerolla ZEMEL-X514 invapaikalle. Pyydetään siirtämään mahdnop. Aktivoikaa puolustusverkko ja avatkaa tuli. Kunniattomat petturit! Minä sanoin, että se on ansa! Varmaan tavan tänään! Päättävän! Hillitse itsesi, apinamies. Keisari ja puolet alustemme miehistöistään edelleen asemalla. No sitten ainakin tuhoamme niiden alukset! Matkustajat laivastolle! Suunnatkaa valopalot ja valmistautukaa tulittamaan kohteeseen! Anteeksi, uskoakseni komento jätettiin minulle. Matkustajat laivastolle. Unohtakaa äskeinen komento. Suunnatkaa valopalot hyökkäävin vihollisaluksiin ja tulittakaa merkistäni. Laivasto ilmoittaa, että valopallot ovat käytännössä loppu. Siinä tapauksessa etenemme täydellä tuuppausvoimalla tuikutusetäisyydelle. Tappiomme tuskin nousevat yli 68,4%. Ehkä tänään on ihan kohtuullinen päivä kuolla. Perkele! Mä hoidan tän! Otat ihmisraunio! Älä mene! Se on kohtaloni! Kyllähän sodassa ihmisiä kuolee. Keisari Pirk, käskekää miehiäni heti laskemaan aseensa, niin takaan kaikille antautuneille reilun sotaoikeudenkäynnin. Peelit ei antanut koskaan! Sitä paitsi mä hukkasin mun kommunikaattorini. Ivanovitsa, ottakaa yhteys vihollislaivastoon ja kertokaa, että olemme vangineet heidän keisarinsa. Mahdotonta, sir. Viimeisin osuma vaurioitti kommunikaatiojärjestelmäämme. Hitto. Noni, musta ei enää mitään hyötyä teille. Voinko mä lähteä menee? Tulikantava saavutettu! Tuli vapaan. Liittyessäni armeijaan minä vannoin puolustavani maata kaikkia sen vihollisia vastaan. Yhtenäistä maata olen puolustanut niin Marsin nälkityviä kapinallisia kuin minibaarien laivastoja vastaan. Kaiken sen olen tehnyt suojellakseni yhtenäistä maata. Yhtenäistä ihmiskuntaa! Hyvä on. Jos sinulla on noin kiire kuolla. Keisari Pirk, maan sotalain pykälä 42 perusteella tuomitsen teidät kuolemaan rikoksistanne ihmiskuntaa vastaan. Telotus tapahtuu välittömästi. 5 päähän suljetulla plasmapallerolla. No enemmän millään pahalla! Saatan sen puhees pitää! Valmiina! Tähdätkää! Turkanen! Eikä sinä näitä kattorakenteita olisi voinut tukea kunnolla? Saku! Kostan puolestasi!
arvomiehen kuolemasta. Menkää pojat, minä suojaan! Menossa jonnekin, keisari. Viton kattorakenteet! Wow. Tähän on muutenkin ihan romu tää asema! Ees turbohissejä! Liikunta tekee sinulle vain hyvää! Ihan liikuntaa. Eiks teillä mukaan TV:t soppia? Sieltä mäkin tän tilas ja hyvin lähti läskit. Sieltä! Ota siitä! No! Mikä tähän nyt taas tuli? Mui Fagerholm! Mulla on batterit loppu. Hoidetaan tämä sitten reilusti. Mies miestä vastaan. Älä nyt itke sinä, neiti! Ylös sieltä! Saat mun puolella! No niin, keisari. Peli on pelattu. Ymmärrä tämä, Pirk. Sota on sotaa. Sen me sotilana molemmat tiedämme paremmin kuin kukaan. Mutta siinä vaiheessa, kun kylmäverisesti murhasit ystäväni, tämä muuttui henkilökohtaiseksi. Aion katsoa, että kuolet hitaasti ja ehdit tarkoin katua tekosi jokaista yksityiskohtaa. Ei kannattaisi pitää noin pitkiä kengännauhoja. Piilolinssini! Löytyy! Turvamies hangariin! Haukkiis! Siirrytään seuraavaan kohteeseen. Pirk-potkustartille! Pirk-potkustartille! Sir, me kuulemme kyllä. Ai hyvä. Mä oon täällä kelkassa. Tulkaa noukkiin mut niin pian kuin mahdollista. Ne hito rockikset oli järjestänyt mulle ansa. Tai ihan tosi kans, sir. Mutta ei ne mun oveluudelle mitään mahtanut. Mä... Tulkaa nyt hitonäkkiä nyt pelastaa! Kurssi kohti keiserin kelkkaa. Hetki! Hoidan tämän yhden hävittäjän tästä ensin. Komentaja, kyseessä on keisarillinen hätäkutsu. Lähdemme välittömästi. Sä olisit juuri nyt tähtäimessä. Tämä hoituu hetkessä.
En tiedä, mikä teillä on käytäntö apinoiden planeetalla, mutta B-liitossa totellaan ylempää upseeria. Ja nyt riitti se häiritseminen magneettiaivo! Was ist los da? Toisin kuin ehkä kuvittelitte, videoiden kaukosäätimme stop-näppäin ei vaikuta toimintaan. Ja nyt toivottavasti voimme lähteä keisarin avuksi. Miehistönne ovat palanneet pikku lomamatkaltaan. Ai, perkele! Kiertäkää vihollisen sivustaan. Mä haluan nuo raskaat hävittäjät pois pelistä nyt, heti! Sir. Missä te muuten viivyitte? Mä meinasin kuolla siellä! Tulimme niin pian kuin pystyimme. Komitea Dwarfin toiminnan tehokkuuden rajoissa. Sotia ei voiteta väistelemällä taisteluja! Riittää jo toi surkee Plingonin vilovosointi. Tilanneraportti. Olemme menettäneet 23 alusta. Toimintakuntoisia on edelleen 14. Vihollisen vahvistusjoukot tekevät kiivasta vastarintaa. Lisäksi tuikkusateemme eivät läpäise pääristeilijän kehittyneempää panssarointia. Mitä hittoa? Taskulampujako nämä meidän tuikuttimet sitten on vai? Valopallot tuntuvat tehoavan paremmin. Mutta niitä on potkustartilla jäljellä enää 9. Pistään kaikki kerralla, eiköhän se siitä. Ja Dwarf, tää on tärkeä kuti, joten mä otan asekontrolli. Sir, en kyllä suosittelisi. Ehkä sulle tää etäisyys on vähän liikaa, mutta mulle tää ei oo temppu eikä mikään. Tietokone, asejärjestelmien käsivaraohjaus. Lastenleikkiä tää on. Tunari. Mutta kun se oli tähtäimessä. Tehän näitte. Sir, ettekö ole koskaan kuullut ennakon ottamisesta? Ennakon? Eikö nää helvetin tietokoneet osaa ottaa ennakkoa mun puolesta? Kun se on sinne tähtäimessä, niin silloin pitää myös asua! Ai. Lasten leikkiä, tosiaan. No et ois ittekään asunut sen isätänä! No mene suihkuun siitä haisemasta! Plingonisaturit eivät käy suihkussa! Sir, äskeinen hyökkäys olisi osuessaan aiheuttanut meille raskaita tappioita. Vihollisen komenta-alus saattaa olla suuri uhka meille. No, hyökkäys on paras puolustus. Tehkää sille jotain. Lukitkaa kohteeksi potkustartti. Valmistakaa päätykki.
Paina vaurioita styrpuurin runkorakenteisiin! Oi joo, ammu nyt vaan! Vihollisristeilijä kohdistaa päätykkiään meihin. No tehkää niitä teidän väistökenliikkeitä ne sitten. Väistökenliike PIR 7. Fagerholmin mansikat! Takoo ja vauhdilla! Käyttövoiman palautumiseen 40 sekuntia aikaa. Olisipa mukava päästä katsomaan, mitä tämän aluksen päätykin suunnittelija on ajatellut. Arvioni mukaan vihollisen pääristeilijä pystyy tulittamaan uudestaan 17,3 sekunnin kuluttua. Ai saasta. No nyt mä keksin. Mennään tonne aseman taakse piiloon. Sinne ne ei ainakaan uskalla ampua. Vihdoinkin. Ja missä onkaan ystävämme potkustartti? En tiedä, sir. Maalitietokone puuttuisi sähkökatkoksen yhteydessä, joten menetimme lukituksen. Mutta saa sen kyllä jäljitettyä ihan tuota pikaa. Hetki vain. Kapteeni Raapustus. Kärsimme raskaita vaurioita hämykannen ohjauspiireihin ja vetäydymme suorittamaan korjauksia. Suurin osa miehistöstä oli taistelun alkaessa hämykannella viettämässä vodkaryyppäjäisiä ja nyt se ovi on juuttunut kiinni. Luutnantti Makarov, miten korjaukset edistyy? Eiköhän me se ovi saada auki 10 minuutin sisään, sir. Ei mitään kiirettä. Taistelu näkyy jatkuvan vielä. Kylmää! Ai! Oi perkele! Pojat, ei! Keilaajien mukaan Kalinkalla on edelleen 20 valopalloa jäljellä. Mitä se raukkamainen laukkuryssä on taas mennyt säästelee? Rauhallisesti, sir. Jos vain pyydämme kapteeni Fakovia toimittamaan valopallot potkustartille, niin meidän on mahdollista päästä tarpeeksi lähelle. Ja ampua se murusiksi! Tosin minä voisin hoitaa tähtäämisen tällä kertaa. Mä tää hoida. Arvon keisari taisi viime kerralla repäistä ilotikkunsa irti. No, ammu sitten, mutta katokin, että osut. Avatkaas yhteys Fakoviin. Terve. Mitä sä oot mennyt tekee? Eihän teihin osunut kertaakaan ja alus ihan paskana. Meillä on vähän teknisiä ongelmia. Nyt rahat sen Kalinkan tänne ja lastat kaikki valopallot, mitä sinulla on, kelkkaan. Ja tuot ne tänne potkustartille. Mitä? Tää yhteys pätkii. Lähetä koko patteri tänne vaan. Ja palkaakin ne kunnolla, ettei ne pääse kumeen matkalla. Okei. Sir, vihollislaivasto pakottaa aluksemme ahtaalle. Tulisiko meidän vetäytyä ja ryhmittäytyä uudelleen? Ei. Joko olette paikallistaneet potkustartin? Kyllä, sir. Se on aivan Babel 13 läheisyydessä. Mutta aluksemme... Osaavat kyllä huolehtia itsestään. Me tuhoamme potkustartin. Aistin, että nämä selkärangattomat nilviäiset taistelevat ainoastaan, koska he pelkäävät keisaria. Johtoaluksen menetys murskaa vihollisen taistelutahdon ja varmistaa voittomme.
Sir, valopalloputkien lataajamestari kutsuu. Keisari, saimme juuri Kalinkan lähetyksen kelkkatallista. No, oli helvetti jo aikakin. Mitä näillä pitäisi tehdä? Mitä sä luulet, maansikkaaivo? Tunge ne sinne valopalloputkiin! Jäävä valopallolähtäjä! Mitähän mä näille valopalloille oikein teen? Tunge ne varmaan tyynyn alle piiloin, joo! En kyllä enää ikinä hankin miehistöä Venäjältä. Kaikki on valmista suunnitelmamme toteuttamista varten. Ohjekkaa mennä näkyviin. Sir, potkustartti poistuu juuri Paapal 13 suojista. Ja on tulossa suoraan meitä kohti. Keisari Birk täällä. Onks jotain sanottavaa ennen kuin me räimitään teidän palasiksi? Keisari. Vihdoinkin tapaamme. Ikävä tuottaa pettymys, mutta hyökkäyksenne herättää minussa lähinnä säälin tunteita. No katsotaan, kuka näyttää säälittävältä 20 valopallon jälkeen. Valmiina kieroutumisajoon. He tekevät tämän hieman liiankin helpoksi, mutta toisaalta ei pidä katsoa laajahevosta suuhun. Kapteeni, jos saan pyytää. Valmistakaa päätykki. Kieroutumisajo. Nyt. Birkin oveluus iski jälleen. Valopallo lukitettu komentosillalle. Sayonara surkimukset. Tulta! Jouko on äiti ja isoäiti. Täysosumo komentosillalle! Käyttäen ammuksena 33 senttilitran olutpullolla täytettyjä valopalloja. Nakas! No mitä? Mitä? Helvettiä! Nää sun valopallot oli vinaan! Valopallot? Mikä valopallot? Mä käskin sun lähettää kaikki valopallot tännessäkin aivokuollut kusipään neuvoston mutante! Etpäs! Kaljapullojahan sä pyysit! Vihollinen vastaa tuleen! Väistäkää! Liian myöhäistä. Käsimme äärimmäistä vaihtoa! Toinen kierrotumismoottori tuhoutui! Poikkupankkien 3-11 kytkennät levisivät! Mikrotukipalvelu meni konkurssiin! Hävykansi on poissa linjalta! Kahvikäynti vaurioitui korjauskelvottomaksi! No korjaa se! Vastaan tulee! Sir, asejärjestelmät eivät toimi. Lisäksi potkustartin kieroutumissydän halkeaa 3,6 minuutin kuluttua. Ainakin toi paskienen lähtee mukaan. Törmäyskurssi. Säälittävä viimeinen yritys. Seuraava laukaus hoitaa heidät. Kapteeni! Valmistakaa päätykki. Sir, en tiedä miten tämä on mahdollista, mutta kalja näyttää syövyttäneen kaikki ohjainpiirit. Päätykki on käyttökelvoton. No, hyvä on. Tehdään tämä sitten vaikeammalla tavalla. Sekundääritykit, tulta! Olet ollut jalo vastustaja, mutta näethän itsekin, että olet jo hävinnyt. Se parhaiten nauraa, joka viimeksi nauraa. Ja mä ainakin nauran noille sun ikisille nahkahaskuille.
ylimielinen itikka! Törmäysnopeus! Meillä on kuitenkin paljon enemmän massaa! Noniin, Fago. Irrota imppaussarja ja väistä oikealle. Yes, sir! Keisari, tässä on nyt pikku ongelma. Saatanan tunari! Törmäykseen 26 sekuntia. Fago! Sauva! Törmäykseen 2,1 sekuntia! Tilanne näyttää heikolta, sir. Laivastomme on murskattu ja vihollinen ryhmittäytyy hyökkäykseen asemaa vastaan. Puolustusverkko on varmaankin aktivoitu. No se olisi aktivoitu, jos siitä olisi jotain jäljellä. Hei, kaverit. Kuinka menee? Oletko sinä... humalassa? En. Mun... totaalisen perseet olalla! En voi uskoa, että taas sorruit tuohon litkuun. No olenhan sentään kaikkien janoisten sankari. Aikamme legenda. No eipä sillä enää paljon väliä oo. Kohtaan ollaan kuitenkin kaikki vainaita. Täytyyhän tässä nyt jotain olla tehtävissä. Jep. Nimittäin viedä mahdollisimman monta näitä paskiaisia mukanamme. Aseman fuusioreaktori nimittäin alkaa olla ihan mukavan lämmin. Mitä? Mä kytkin ton automaattijäärityksen pois päältä. Ilotulitus alkanee joku vartin päästä. Tämähän on kapina! Mene heti kytkemään jäähdytys takaisin päälle! Hetkinen. Mikä taitaa olla oikeassa? Mitä muitakaan vaihtoehtoja tässä enää on? Taistelemme viimeiseen asti! Sir, meillä ei ole mitään millä taistella. Onpas! Miehiä, PPK:ita, nyrkit! Kun he yrittävät valloittaa aseman takaisin... Veikkaanpa, että edellisen kerran jälkeen keisari Pirkillä ei ole mitään aikomusta yrittää vallata asemaa. Eli? Yritetään pitää nuo nilkit mahdollisimman lähellä. Vielä vähän aikaa. Joo niin. Ota vähän rennommi. Haluatko pau? Saatanan petturit. Nyt tuli kyllä noutaja. Babel 13 antautuu ehdoitta. Dwarf! Pistä tuikut lämpiää. Haluaisin vaan antaa soturin neuvon toiselle.
Eikö tänne kannattaisi tulla vähän lähemmäs ampumaan? Mietin nyt sitä energiahukkaa, kun säteneet joutuvat matkaamaan koko tämän väliävän avaruuden halki. Hyvä idea. Info. Käskes laivastoon lähestyyn aivan aseman viereen ja luki taaseet. Keisari, vaikuttaisi siltä, että aseman fuusioreaktori lähestyy kriittistä massaa. Täh! Ne saatana lusmut yrittää taas kusettaa! Kukapa olisi uskonut. Täyskierrotumista kehii. Ei liiku! Sir, potkustartin räjähdys vaurioitti antimateriaalikaasukammiotamme. Menetämme energiaa, joten pystymme liikkumaan vain puolella tuuppausvoimalla. No se saa luvan riittää. Kaikki voima tuuppausmoottoreihin! Aine ja viestäkää lopulle laivastolle kanssa. Yes, sir! Carlon seksipuhelin, moi! Hei, nyt on kiire! Täällä on tosi kuumat paikat ja kohta räjähtää. Kaikkien pitää tulla perässä! Toi kuulostaa mukavalta, mitä haluat, että mä teen? Keisari käski vetäytyä ennen kuin poksahtaa. Fakov! Mikä siinä maksaa? Ilmoitiks sä sille laivastolle jo? Joo! Kapteeni Carlo vastas. Kuka helvetin Carlo? Reaktori saavuttaa kriittisen massan 38 sekunnin kuluttua. Äkkiä nyt sinne mansikkahillorööriin! Urhea keisarimme otti hatkat. Viestikää laivastolle. Kaikki alukset seuratkaa keisaria. Vihollislaivasto poistuu. Me selvisimme! Karigrandi, pysäytä se reaktori välittömästi! Joo, mä oon jo täällä päin. Ihan joka kertahan ei voi voittaa, sir. Kysyks joku sulta jotain? Hei info, missä hitossa meessä ollaan? Hetki vain keisari, kalibroin keilaajat oman ulottuvuutemme parametreilla. Materiaalin tämä pää on siirtynyt aikaa avaruudessa. Väistäkää tuo planeettaa! Energiatasomme on liian alhainen tuuppausvoiman käyttöön! Säädettäkää meitä tuonne planeetalle! Energiaa riittää vain kolmen henkilön säädetykseen! Selvä! Info, Ford, valmiina säädetykseen!
ne mitään. No niin, niin. Olisikohan pikkuhiljaa hyvä aika kertoa, missä helvetissä me ollaan? Havaijilla, maassa. No missä kaikki hula-hula-työtät ja surffarit on? Neropatti. Luullakseni 11 000 vuoden päässä tulevaisuudessa. Täh? Hypoteesini mukaan materiaali johti meidät maan menneisyyteen, jääkaudelle. Jääkaudelle? No mitä helvettiä me nyt tehdään? Ehkä meidän kannattaisi ampua itsemme ennen kuin tuikuttimet jäätyvät. Mikäli siirryn virransäästötilaan, uskoisin säilyväni toimintakuntoisena 2000-luvun alkuun saakka, jolloin voisin estää lähtömme kohtalokkaalle valloitusretkelle. Ja silloin tätä kaikkea ei olisi koskaan tapahtunutkaan. Mä pelastun. Tavallaan.